Tässä Miika, Pokemon-kouluttaja 95. Hyvää iltaa. Tässä näytän teille Mega Evolution, Mega Ambrosin. Näin, tehdään Mega Evolutio. Näin. Näin. Nyt lähtee. Näin Pokedexi. Eikö ookki kaunis? Eikö ookki kaunis? Eikö ookki? Eikö ookki? Kaunis. Kaunis. Kaunis on. Nyt näette, minkälainen tää on Mega Evolutiona. Tän vaan. Tän. No sille ruokaa, niin mä vähän näytän teille tässä. Aika hyvin hyvä ruokahalu tällä, että mielenkiintoinen. No, syö ahkerasti. Sitten vähän sitä näin. Sitten otetaan siitä kuva. Noin. Kuten näette, miten hieno se on. Shinina nääs, että tosi hieno. Mega Ambrados. Oho! Haude! Siisti. Siinä on mun Mega Ambrados. Sen kaa kun kävelee, niin saa Mega-energiaa. Tää on hienoin. Mut joo, tässä oli kaikki tältä erää. Jos piditte videosta, painakaa tykkäysnappia. Kommentoikaa tästä Mega-evoluutiosta. Ai niin! Ja unohdin tässä sanoa, että huomenna kerron sitten mun Pajulahti Gameseistä. Tänään en jaksanut. Taattelin huomenna teille sitten kertoa siitä vivessä. Ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa kaikille. Moikka!